mitäs täällä tapahtuu tänä aamuna. Täällä on mukava aurinkoinen ilma ja mun pitää nyt lähteä vähän hoitamaan asioita. Hakemaan lääkkeitä tosta farmasista. Täällä on yöllä ollut joku 9-10 astetta ja nyt täällä oli, en mä tiedä mitä täällä nyt oli. Ei tullut katsottua. Näkyyköhän se tuossa puhelimessa. Missäs täällä on tää sää? Katsotaan tosta. No, meni päälle. Nyt on 13. Täällä ei ole tosiaan ne helteet, kun täällä Kanadassa oli. Ne oli tuolla länsirannikolla, siellä Vancouverissa ja British Columbiassa, vissi Alpetassakin oli ollut aika lämmintä. Siellä suden alueella. Sudesta ei ole muuten mitään kuulunut, että en osaa sanoa yhtään, että onko hengissä tai ei. Joo, täällä on ollut mukava semmonen 20. Mitä täällä on ollut? Naapurin ei ole tuo ilmapumppukaan tuolla päällä. Täällä on ollut semmonen 20. 30 siinä paikkeilla. Lähtihän se käymään. Mene pois päältä. Mene pois päältä. Noi. Tänään on muuten roskapäivä. Laitoin just tonne roskat ja laitetaan toi puhallus vähän tosta pienemmälle nyt. Siellä on ilmastointi päällä. Joo. Auto on pelannut hyvin, ei ole minkään näköistä vikaa ollut. Joo, mä lähden nyt tosiaan, mun pitää mennä mulla on toi kääsy on tuolla melkein loppu. Häikäsen, mutta nytte. Aurinko tulee suoraan takaa, idästä nousee, tossa se näkyy varmaan paremmin. Kääsy on noin alhaalla päässyt, ettei... Ei enää pitkälle tuolla pääse, pakko mennä hakee. Nyt on muuten kääsyhinta korkea, mä en tiedä mikä se on, mutta täällä oli eilen oli toi lomapäivä, se Kanadan päivä ja itsenäisyyspäivä, mikä se on. Niin se aina menee jostain syystä, se bensahinta nousee aina silloin, kun on joku pitkä niin kuin viikonloppu tai tämmöinen lomapäivä, niin nyt se taas oli noussut. Mun täytyy mennä katsoa, että millainen se nyt on. Tietysti mä voisin odottaa vielä, että se yleensä laskee aina sit parin päivän päästä, mutta mennään nyt kattoon. Täällä on muuten kylmä sisällä, mun täytyy pistää vähän, pistetään se 20, niin vähän ei puhalla niin kylmää. Joo, nyt lähdetään ensimmäiseen paikkaan ja katsotaan sitten, että mitä on. Pitäisikö panna turvavyö kiinni, kyllä kai. Naapurikin on hakenut sen ton pienen trailerinsa tuohon. Ne yleensä aina tämän Kanada-päivän jälkeen ne lähtee jonnekin. Ne vie sen jonnekin alueelle ja sitten ne on siellä, ne on muutaman viikon, ne on pois kotoa. Se on taas tullut tuohon, ne on pessyt sen ja laittanut. Joo, ei täällä sitten mitään ihmeempää olekaan. Nyt täällä ja taas toi radio pois, niin taas täällä. Farmasi, tosta mä haen mun lääkkeet ja kattokaa. Tommosia ei muuten enää paljon näe noita ruosteautoja. Se on vaan noin vanhemmat tommoset. Toiki on varmaan jostain 2000-luvun puolesta välistä tai alku. Fordi joku, mikä toi olisi? Escort, eiku mikä toi on? Siinä on ruostetta. Audissa ei ole ruostetta. Yleensä ei enää näissä uudemmissa. Siinä on, miten se nyt muuten sattuu, että tossakin on Pemari, BMW. Tommonen. Harvemmin näkee noita, että on kaksi saksalaista täällä. Joo, täällä on muuten aika rauhallista. Luulisin, että olisi ollut aika pisiku. Eilen oli tosiaan loma ja kaikki oli kiinni. Ja täällähän on ollut kaikki nämä kaupat on ollut kiinni. Paitsi nuo ruokakaupat ja semmoiset pakolliset, niin kuin just toi apteekki. Ja kaikki muut on ollut kiinni kuukausikaupalla. Ne meni silloin maalis-huhtikuussa, ne meni kiinni. Niin siitä lähtien on kaikki ollut
kaikki ollut kiinni. Nyt ne on ruvennut aukeaa, nyt me ollaan toisessa vaiheessa. Täällä on hyvin vähän, tällä alueella ei taida olla yhtään, tai olisiko yksi, kenellä vielä on se, mutta se on nyt melkein loppunut. Et täällä on niin paljon ihmisiä rokotettu, 80% ontariolaisista jotain, ja 40% on saanut sen kaksi kertaa. Et mut on rokotettu yhden kerran. Et mä oon saanut yhden kerran, ja sitten mä odotan nyt, että tulee se toinen kerta, ne ilmoittaa sitten. Mulla on nyt kuukausi mennyt siitä, kun mut rokotettiin ensimmäisen kerran, niin eiköhän se kohta tule. Että sillä tavalla. Eiköhän se korona täälläkin, eiköhän se lopulta tässä lopu. Et mä lähden nyt tonne ja jätän sen, käyn sanoa, että mä tarvin niitä lääkkeitä ja sitten lähden tuonne Kanadan Tireen. Mun pitää kääsyä tosiaan sieltä hakee ja sitten mulla on vähän asiaa sinne muutakin. Äiti, toi karhu on tosi hassu. No niin, nyt on täällä tehty asiat tuo Kanadan Tireissa. Sielläkin oli ihmeellisen hiljasta. Nyt 58€. Nyt mun pitää tässä on vieressä tää kääsyasema. Kattokaa kuinka kallista on nyt kääsy. Täällä 40. Täällä 39,9 eli täällä 40. Odottas päivän tai parin, niin se menisi alas. Mut loppujen lopuksi tommonen, jos ottaa pari 30, niin ei se meinaa mitään muuta kuin muutaman 10 senttiä. Et ei se mitään isoa eroa tee. Joo, hommataan nyt kääsyä tankkiin ja niin piti sanoa, että kun mä en oo videoita tehnyt. Joku sanoi, että 5 kuukauteen. Onko siitä tosiaan niin kauan, kun mä oon viimeksi tehnyt? Et voi olla. Mutta se johtuu paljon siitä, että kun täällä on ollut, kaikki on ollut suljettu, kaikki on kiinni, ei ole mitään oikein. Mitään ei ole voinut tehdä niin kuin, eikä mihinkään mennä. Ja se on ollut semmoista, kun se on ollut. Et niin nyt kun ne aukeaa taas ja loppuu nämä kaikki tämmöiset rajoitukset ja muut, niin ehkä tässä sitten, jos vielä joku jaksaa näitä katella, niin ehkä sitten tässä ruvetaan uudestaan tekemään useammin näitä. Et ei mulla mitään vastaan näitä tehdä, mutta se vaan, että kun on ollut semmoista, että mä oon tehnyt kotona, mä oon tehnyt hommia siellä yläkerran kokonaan uusinut ja semmoista, mutta ei siinä oikein mitään semmoista kuvattavaa ollut silleen, että joo. Niin, mun pitää mennä muuten tässä paluumatkalla hakemaan ne lääkkeet, tai ei mulla ole kuin yksi lääke nyt tällä kertaa, kun oli loppu, niin otetaan tosta tätä kääsyä ja sitten katsotaan sitten myöhemmin, että mitä tässä tehdään. En tiedä, mutta tosiaan jos te haluatte, että mä jatkan näitä videoiden tekoja, niin pistäkää vaikka peukkuja ylös tai jotakin, että niin mä sitten tiedän, että kannattaako. Eihän tässä nyt mitään ihmeitä aiheita on, mutta aina sitä jotain on. Aina voi jostakin sitten tehdä. Et kun täällä ei oikein mitään. Täällä on kesä ollut hyvä ja on ollut aurinkoista, on ollut kuumaa. Korkeimmillaan ehkä semmoinen 33-34-45 astetta on ehkä ollut kerran, mutta ei mitään tosiaan helteitä, semmoisia superhelteitä, mitä siellä lännellä on ollut. Et siellä on varmaan susi paksus Turkissa siellä. Silloin on ollut kovat ajat, kun sillä ei ole siellä ilmastointia siellä huoneessa. Joo, mä nyt tosiaan meen ja otan ton kääsyn ja lähden sitten eteenpäin. Ja taas on näitä trokeja täällä, niin kuin kaikki tietää. Mikäs toi Titani on muuten? Toi on muuten Nissanin truki. Mä en tarvi tuommoista enää. Jos mä jonkun hommaisin, niin se olisi tommonen Toyota, tommonen keskikokoinen. Tuolla on toi Tacoma tuolla, missä toi ukkeli kattelee sitä just. Tommonen olisi hyvä. Siinäkin toi lavas on niin pieni tommonen, ettei sinne mitään mahdu oikeesti. No, jonnekin vääniin voisi mahtua enempi, mutta ei mun nyt tarvi mitään kuljetella. Et kaikki tavarat, kun mä tilasin tossa, kun ei sinne kauppaan puutavaraliikkeisiin ei päässyt sisään, niin mä tilasin ne netin kautta. Ja
ne toi ne ilmaisiksi kaikki kotiin, niin ei siinä ollut mitään, ei tarvinnut edes hakea. Ja täältäkin kaupassa, täältä voi kaikki tilata, ne tuo ne suoraan kotiin. Et ei ole pakko mennä, mutta nyt tänne pääsee kyllä, että ne ei ihan pääsee ei vielä täyteen. Niin kun, et siinä on joku rajoitus, kuinka monta prosenttia vielä saa olla kerralla siellä kaupoissa sisällä. Mut se on 2-3 viikkoa, niin se poistuu kanssa. Tulee se kolmas vaihe ja toi raja pitäisi auketa 20. päivä Amerikan raja, että sit pääsee Amerikan puolelle jos haluaa. Mullahan ei ole edelleenkään sitä passia, niin mä en sinne pääse enkä mä oon sinne menossa. Mut onks tuolla muuten jotain uusia kauppoja? Joku siellä on, en mä tiedä, mä en oo paljon käynyt missään. Joo, lähdetään nyt ottaan tuota kääsyä kuitenkin. Tän verran sieltä nyt sit tuli, et kuinka monta litraa sillä sai. Mä en ottanut kuin 20 aallolla, kun mä otan sitten vähän lisää, kun se menee alas tossa. Niin ei tullut kuin 14,2. No ei tullut paljon, mutta onneksi tämä auto ei vie paljon, enkä mä aja paljon mitään, kun en mä mihinkään mene muuta kuin ruokakauppaan. Niin ei tule noita kilometrejäkään. Joo, 14, vähän yli 14 litraa sai 20. Mä en tiedä yhtään mikä se kurssi nyt on euroissa, että kuinka paljon toi on euroissa, mutta ei sen mitään väliä ole. Mulla on muuten Kanadan tajerin rahaa siellä, mulla on 12,95. Mä käytin siitä 40 just kun mä ostin semmosia LED-valoja kotiin, kattovaloja, niin nyt siellä on taas 12,95. Silläkin saisi jotain. Sillä voisi vaikka ostaa tuolla kääsyä ostaa. Joo, no nyt lähdetään hakee. Siinä on joku muuten muuttomatkalla. Juha oli ja selvästi muuttaa jonnekin.